hyppyhäilyvä ala, kolme pitkä oikea eri, älä, kuusi, vasen täys 151, nyppy ja pikku nyppy täys 9, nyppy ja pitkä, vasen helppo, heti nyppy hyppää, ja oikea täys, heti nyppy täys, kuusi, pikku nyppy täys, kuusi, pitkä oikea helppo, 161, nyppy vasen täys 130, pikku nyppy vasen täys 120, vasen loiva ahne. 8, vasen yli 7, hae nyppy lyhyt oikee, M. 101, vasen laita pitkä nyppy 1, oikee täys 41, huomio, pikku nyppy 4, pitkä vasen helppo yli 7, vasen nopea. Get WRC Plus with all rally highlights now.